Oikein mahtavaa päivää sinne YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Ajattelin tänään availla muutamat laatikot. Ja vaan sen kunniaksi, että sain ihan hyviä uutisia tänä aamulla, niin ajattelin, että nyt voi avaa muutaman laatikon. Ja ajattelin, että voisin availla tuossa Kyproksen reissuun niin vähän yhden isomman tämmöisen availun sitten. Ja mä ajattelin teiltä kysyä pientä jeesiä, että jos haluatte lahjoittaa ihan mitä vaan näistä keltaisista laatikoista mulle, koska mä haluaisin avata niitä mahdollisimman paljon. Ehkä noin siniset on vähän auki, mä oon avannut niitä niin paljon, että mä haluaisin avata kaikkia näitä keltaisia. Ja tänään me avataan myös näitä keltaisia ja ehkä tää sticker-kapsuleet sitten. Ja voitais tossa nyt vielä nää lahjoittajat käydä nopeasti läpi. Elikkä Jope on lahjoittanut mulle yhden Hunchmanin, yhden Operation Phoenix ja yhden tämmönen Community Sticker-kapsulen. Apix83 on lahjoittanut 2 Community Sticker-kapsuleja. Nää tulee jossain vaiheessa avaa kaikki kyllä. Nää on niin helmiä tarroja, mitä näistä tulee. Ja sitten 3 tämmöistä kapsuleja kakkosta. Näitäkin varmaan ehkä availlaan jossain vaiheessa. Ja sitten yhden tämmöisen ykkösen. Ja näitä on nyt tullut aika paljon näitä sticker-kapsuleita meikäläisille lahjoituksina. Ja Nuha Jake on lähettänyt aika paljon meille kaiken näköisiä aseita. MP9 Iron Rose. Ja kaikkea tässä nyt on SSG Slash D. Kaiken näköistä, muutamat laatikot taas on nyt Case 3 ja näitä sticker-kapsuleita, Desert Eagle Madari, MP7 Orange Peli, näin pois päin. Magmaa tämmöstä, Save Doffi, että on varmaan isoin tämmönen yksittäinen lahjoitus, että on paljon erilaisia aseita näistä, varmaan tehdään sitten jotain pientä. Katsotaan, siinä oli muutamat sticker-kapsulat, mitkä me varmaan avataan jossain videossa. Sitten mä tuon avaan noita kakkosia ainakin jossain videossa. Ja näitä community-kapsuleita myös. Et jos joku haluaa lahjoittaa näitä community-kapsuleita mulle, niin olisin kiitollinen. Näitä olisi ihan mukava availla, koska näissä on ihan kivoja tarroja. Mutta lähdetään nyt availemaan, ettei pitkitä tätä enää pitemmäksi. Avataan tosta noin 1 kapsule. Tässä kaikkea täältä voi tulla. Tää voi tulla ihan kivaa, mä voisin haluta ton. Tai sitten toi Sneaky Peekin laikki olisi ihan kiva ja sitten vaikka en mä tiedä. Täällä on toikin, voisi olla ihan kiva, kautta mitä tulee. En mä näistä liiloista niin välitä. No sieltä tuli tommonen Teamwork Holo-kortti. Toi oli yksi semmonen, meinhän sanoi, että mä voisin ehkä tän ottaa. Tää on aika siistin näköinen kyllä. Joo, tää passaa meille. Sitten lähdetään kattelemaan mitä. Katsotaan viimeisenä tää Hunchmani, kun mä en oo avannut yhtään Hunchmania vielä. Avataan toi Winter Case tuolta. Nyt täytyy rukoilla, että tulisi joku muu kuin Pisoni, mutta mun tuurilla niin se on tää Pisoni. Mutta mä toivoisin, että se olisi tästä Guardianista, tai oikeastaan tästä Mendistä tänne eteenpäin, koska mä oikeasti mun paras ase, mikä mä oon saanut mistään laatikoavauksesta, niin on M4A1 Guardian, joten sais nyt tulla jotain parempaa jo. Mutta en mä usko, että se tästä laatikosta tulee, jos se tulee jostain muusta laatikosta sitten. Pisoni on ihan. Olisi tullut toi Statrack 5-7 Kami. Mä tykkään 5-7, toi Kami olisi ollut vähän hienompi sitten kuin toi. Mun vanha, mä olisin ollut tuohon Kamiin ihan tyytyväinen, mutta yksi piiskari taas otettiin täältä sitten. Meillä olisi 3 Phoenixia, avataan noin Phoenixit. Mun piti jo ostaa 4 Phoenix-avainta. No, kauttaas ostetaan tos ehkä vielä yksi sitten, mutta ehkä tulee siinä isommassa. Vittu! Ei saatana! Mitä helvettiä? Ensimmäisen keissin avaan näitä Phoenixeja ja siinä menee Redline ja ihan millin ohi. Mun tuuri. Voitte nauraa siellä videossa sitten, mutta meikäläisen tuuri vittu. Ensimmäinen Phoenix auki ja melkein tuli AK Redline, mutta ei sitten kuitenkaan tullut. Vittu! Nyt vituttaa. Jos se tuuri nyt jatkuu. Statrack umppi. No, ei paha. Mä olisin mielestäni halunnut tuossa Statrack mäkin. Ei kyllä taas nyt vähän tuli semmonen kauhea kuumotusfiilis, vittu. AK Redline meni milli ohi. Täytyy toivottaa, että Hunchmanista tulisi nyt jotain kivaa. Avataan toi tosta noin. Peitetään toi ruutu. Ettei nähdä mitä sieltä tulee, katsotaan vaan väri. Aha, negevi.
Toi USPS Guardian olisi ollut ihan kiva, mutta otetaan nyt tänne. Mulla on ihan kädet tärisee, kun toi meni niin lähelle tuo AK Redline, mutta ei sit kuitenkaan saatu sitä. Mä olisin varmaan huutanut ihan saatanasti enemmän, jos mä olisin saanut sen. Mä luulin jo, että mä sain sen, mutta en mä sit saanutkaan. Nyt on totuuden hetki. Jos ihan niinku rehellisi ollaan, mikä mä haluisin täältä, niin se olisi ehkä toi USB Orion Stat-Trackinä. Sitten ehkä toi Holy sen jälkeen ja sit toi Vulkani. Nää muut on oikeastaan, mä en tätä Atomikalloit halua, kun mä en käytä sitä. Toi Desert Forvare Stat-Trackinäkin kelpaa, jos ei muuta tuu sitten. Peitetään taas, tai ei peitetäkään, katsotaan täältä mikä tulee. Auk Torgui, kai se on ihan helmi, en mä tiedä. Mulla ei ole aukis mitään skiniä, niin toi menee ainakin käyttöön, toi menee käyttöön. Mutta joo, tosiaan, jos haluatte lahjoittaa ihan mitä tahansa keltaisia keissejä, niin mä otan ne vastaan. Ja linkki löytyy descriptionista, jos haluatte lahjoittaa noita laatikoita, koska mä yritän käyttää mahdollisimman paljon mun rahoja noihin laatikoihin, niin noin kuitenkin maksaa jonkun verran nää laatikot. Mulla jäi nyt yksi keltainen enää. Mä tuun noita keltaisia tosiaan availe. Mä menen tohon vähän pelailemaan, että jos saatais vähän droppina noita keltaisia. Että täytyy toivoa, että saatais Operation Phoenixejä ja noita Huntsmaneja eniten. Mä en noita vinttereitä enää niin paljon viitin availla, kun mä saan vaan niitä piiskareet sieltä. Mutta tän kertainen video meikäläinen kiittää, kuittaa. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro.